Onko sinulla haasteita siivoustyömäärän ja kustannusten arvioinnissa? Cleannetin avulla voit helposti luoda luotettavia, työn tutkimukseen perustuvia työmääräestimaatteja, myös käyttäen matkapuhelintasi. Cleannetin avulla voit luoda myös AutoCAD-yhteensopivia piirustuksia. Cleannet antaa sinulle työmääräarviot, kustannusarviot sekä työohjeet useilla eri kielillä. Cleannettiä voidaan käyttää hyvin erilaisten töiden, työmäärän ja kustannusten arviointiin. Cleannet on maailman johtava siivoustyön estimointiratkaisu.